Niin, terve katsojat. Nyt meillä on tämmönen Ronin kultamuna kokeilussa. Ja mulla on apuna tämä Nepe. Ei ku Pepe. Pepe, okei. Anteeksi, tuli väärä nimi. Ja katsotaanpas, miten tämä aukaistaan. Aukaisu tapahtuu yllättävän helposti ja nopeasti. Siinä oli tommonen volio kääri. Ja sitten seuraavana aukastaan itse Ronin muna. Ronin muna aukesi tulle yksinkertaisesti halkaisemalla. Aha, ja sieltä löytyy Ronin yllätys. Yllätyksiähän tässä taisi olla näissä munissa 3 kappaletta. Siellä tuli pelikorttia ja... Mitä siellä muuta oli? Pelismaila tai joku maila. Joku maila tuli. Oi, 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 aukeeko? On nuo Ronin munat aika sitkaita, kun ei mennä aueta. Ainakin nuo sisusmunat. Autanko vähän? No, ota siitä kiinni, niin minä puristan ja sinä vejät. Oi, saatiin yhteys. Oi, mikä sieltä tuli? Ne, mitä me ei olla vielä. Keilapallot! Ja tosiaan siellä oli pingispallo ja sitten oli ne kortit oli yhdessä. Tossahan se on varmaan kerrottukin. Vai onko tässä näytetty vain ohjeet, että miten tätä käytetään? Ei kun täällä näkyy. Siellä näkyy. Ahaa, eli siellä on ne kaikki, mitä tästä voi saada. Mä haluun näyttää ne, mitä me... Joo, tuohan äkkiä ne näytille. Tässä on jo vähän aikaisempia saalit, eli saattiin tämä pingispallo. Ja sitten saattiin maila. Ja sitten tuolta löytyy... Pelikortit. Ronin kuvalla varustettuna. Käännäpä ja näytäpä se toinen puoli vielä. Wow, tsi, mikä diili. Mutta, olisiko nyt aika maistaa suklaata vai pelata noita? Pelata. Aha, mikäs tässä on se tärkeä? Onko se tuo suklaa vai? Suklaa. Suklaa tärkeä. Noniin, maistapa suklaata. Siitä lähtee nyt pikkuinen pala. Oh, se meni jo. Nyt katsotaan ilmettä. Ilmekään ei värähdä. Ei tämä vissiin hirveän pahaa ollut. Mutta ei tämän olla hyvääkään. Oliko? Maistuiko tämä ihan samalle kuin kaikki muut suklaat? Vai onko tämä voideltu? Herkuilla. Kyllähän tämä ihan syötävää on. Eikö se olekin? Eli suositteletko Ronipäkin munia? 5/5. 5/5. Eli... Ja kun siis loputon. Häh? Loputon. Loputon. Okei, eli hyvä on. Kyllä. Tuossa on sisältä vähän on minun munaa sekaisin, kun on jo tuo sisurokkeen onnistunut kunnolla. Mutta hyviä oli. Kiitos. Sano hei hei. Heippa. Heippa, minä panen oman suuhun. Naa.